Fell! Faces of death were curved inside his chest! By the hand that is Jameson! Yeah! In that room we were not alone! Someone else was there for his soul! Niin vähemmän semmoista niinku teknisesti niinku semmoista flawless, et enemmän semmoista vähän niinku fiilispohjasta soundia. Mitä mä oon periaatteessa kyllä vetänyt tähänkin vaiheeseen. Someone else was there for his soul! Oot se hyvä. Saisi ehkä olla vähän repivämpi. Nyt se on aika voimakkaasti erilainen soundi mitä aikaisemmin, joten se toisaalta tuo ihan hyvää väriä. Siis sitä mä just tarkoitin. Mm. Niin sitä mä just tarkoitin, että niinku tää kohta. Tähän ennen tätä on ollut vähän niinku semmonen tuskanen semmonen tulkinta, mutta tää olisi niinku enemmän semmoista vittu äijäkarjuntaa. Why stand outside with my entire being? Mut siinä tulee se for his soul, niin se soul menee tavallaan sen tuplauksen. Joo, ei se voi tulla niinku soul. Niin siellä meidän pitää tehdä joku semmonen for his soul, for his soul. Vittu se olis. Because. For his soul. Joo. Soul. Ja jos saa ton jälkeen niin kun vähän, eli enää ei meniskään niin kun tohon rytmiin. Joo, muuten se on niin paljon kuin mulla. Niin. Niin, eli jos sä menis sillain niin kun... Vois ehkä olla jotain muuta, mutta oliko noin muuten ok? Okay. Juon taas vähän sinun pissaa. Nam nam ja pipissaa. Hyvin pissaa. Joo.